Saa ruveta irrota. Irrota jo. Ei varmaan saa noita käsiä nyt auki. Tai epäili siinä. Mä en tiedä minkämoinen mestari se on, mutta on ne niin helvetin kirjalla, että ei uskoa aina. Okei, yksi sormi. Jaa, nippusi. Selkeästi tajuttaa sormia, se on niitä nippusiteiden takia. Mutta kun ei se saa edes sormeihin asti. Vittu, jos pitää ottaa videokamera, siellä näkyisi paljon paremmin. Mun meillä on 8 tai joku sellainen. Se on Samsungin paska, halpa. Ei pidä olla itse. Vierin. Joo, en mä saa tätä. No, sammuta. Oi. Sammuta! Kohta. Nyt. Ei pärjännyt. Joo. Nyt lopeta. Kolme kertaa. Sehän mä nyt sitä kuvata. Et enää, koska se pitää ottaa koko.